Ihan mielelläni mä olisin täällä kyllä jatkanut. Mä oon pahoillani. Eikö sun Julia pitänyt mennä kirjakauppaan? Just joo, Ismo. Mä oon lyönyt Taniaa. Vai mitä? Että eiköhän laiteta pannu porisemaan. Ja mä lupaan sulle, että mä oon lyönyt Taniaa. Sä et varmaan ymmärrä sitä, mutta Tania on jättänyt sut jo. No minkä ihmeen takia? Mä puhun nyt äidillesi. Luuletko tosi, että muutama terapiasessio tekee susta jotenkin uuden ihmisen? Julia, anna Ismon puhua asiansa rauhassa. Etkä sä usko sitä? Mä oon ihan varma, että jos sua vähän ärsyttää, niin sä pimahdat uudelleen ja lyö. Minä siellä saunalla juopottelin ja... Mä tiedän. Jos on hyvä, että sä viimeinkin teet asialle jotain. Mut silti mä en halua, että sä asut täällä. Mä ajattelin, että mitäs jos on molemmat pidetään sut rokulipäivä? Mä en halua taukoa. Mä haluan eron. Mulla on oikeus elää ilman, että mun tarvitsee koko ajan pelätä. Eihän sun tarvitse pelätä mua. Ismo, älä tee tätä enää vaikeammaksi. Mä en tommoista loaheittoa jää kuuntelemaan. Ei tietenkään. Eihän mä nyt ois lyönyt ketään. Mä vaan jotenkin raivostuin, enkä pystynyt hallitsemaan itseäni, kun kuulin sinusta. Tää on mun oma päätös. Ja mä olen aivan varma tästä. Sun täytyy muuttaa pois jo tänään. Kuules tyttö. Voi helvettä. Hei Lasse, pas huittoa tolla vähän mun selkää, jos... Oot sä muuten huomannut, tyttö, että sulla on sellainen vaikutus, että sä karkotat ihmiset ympäriltäs? Mä oon lyönyt Taniaa. Yrittää se pitäisi. Epäilemättä. No, nyt se päivä on nähty, joten sä voit häipyä. Mä sanon suoraan, että kaljalla kävi. Mahtaako sulle nimi Tanja Jääskeläinen olla tuttu? Mä oon lyönyt Taniaa. Tekopyhä paska. Niin kuin sä sanoit, niin sä oot äärimmäisen entinen, eli sulle ei tänne mitään asiaa. No en olisi siitä yhtään niin varma. Seppo. Se petti mua! Seppo ei